Joo, hyvää aamupäivää munkin puolesta ja kiitos siitä, että saan tulla puhumaan tähän seminaariin. Ja kiitos tästä erinomaisesta esityksestä. Mun on pakko myöntää jo tässä vaiheessa, että mun kuvat ei ollenkaan niin hienoja kuin teidän. Että te oli upea grafiikka ja hienolla tavalla toitte esille niitä tuloksia, joita tästä hankkeesta on tullut tähän tietopohjan laajentamisen osalta. Mä kommentoin nyt vähän laajemmin tätä lastensuojelukeskustelua ja olen kiinnostunut lastensuojelusta sen takia, että mulle se kertoo tavallaan siitä alhaalta päin yhteiskunnasta, josta me eletään. Ja mun mielestä on erittäin tärkeää, että meillä on niin kuin täsmällisiä tietoja siitä, missä lastensuojelussa mennään. Ja tämä on mun mielestä yksi kaikkein kiinnostavimmista ja tärkeimmistä kuvioista, joka on siis THL lastensuojelutilastosta, joka kertoo siitä, että miten kodin ulkopuolelle sijoittaminen on yleistynyt eri ikäluokissa. Ja niin kuin tuosta äskeisestä esityksestä nähtiin, niin meillähän on hyvin selvästi niin kuin erilaisia profiileita lasten sijoitusiän mukaan. Eli meillä on näitä pienten lasten perheitä, joihin tämä huono-osaisuus on kasautunut, ja sitten meillä on sitten näitä teini-ikäisinä sijoitettuina, joissa työmarkkina-asema on vanhemmilla parempi. Ja niin kuin tässäkin kävi ilmi, että oli tämä kympin tyttö sitten, joka oli teini-ikäisenä sijoitettu. Ja mun mielestä tässä meidän keskustelussa niin on jäänyt liian vähälle huomiolle se, että nimenomaan tämä teini-ikäisten sijoittaminen on yleistynyt näin voimakkaasti. Ja siinäkin, jos katsotaan sitä sijoittamista, niin se on nimenomaan 16-17-vuotiaat. Eli se on tuo ylin katkoviiva, 16-17-vuotiaat. Eli siinähän on tapahtunut lähes kolminkertainen muutos. Eli noin prosentista on päästy tuonne jo yli 3%. Ja mun mielestä tästä on keskusteltu liian vähän. Tämä teidän selvitys antoi joitakin sellaisia suuntaviivoja siitä tai arvauksia, mistä voisi olla kysymys. Esimerkiksi tämä uusperhekysymys saattaa olla siellä taustalla. Mutta mun mielestä enemmän pitäisi keskustella siitä, että mikä on tämän ilmiön taustalla. Ja myös on tärkeää, minulla ei ole nyt siitä kuvaa, mutta siitä on olemassa kuvia, jotka osoittaa, että nämä 16-17-vuotiaat, ne on enimmäkseen, tai niissä tytöt on yliedustettuina, joka on myös aika kiinnostava ilmiö, koska muutoin pojat ja miehet on kaikissa syrjäytymisindikaattoreissa heikommalla, mutta tässä jossakin syystä sitten tytöt on yliedustettuina. Mun mielestä niin kuin lastensuojelussa on kolme tämmöistä isoa kysymystä, joita nyt lyhyesti kommentoin tässä esityksessä. Eli miksi lapsi otetaan enemmän huostaan ja miten lastensuojelu onnistuu ja miten näitä sijoituksia voitaisiin vähentää. Ensin käsittelen tätä kysymystä näiden huostaanottojen tai sijoitusten yleistymisestä. Ja minusta on tärkeää huomata se, että lastensuojelu ei ole mikään erillinen asia, erillinen ilmiö suomalaisesta yhteiskunnasta, vaan se on osa suomalaista yhteiskuntaa. Se heijastelee niitä isoja rakennemuutoksia, joita meillä tapahtuu. Ja me nähdään, että silloin edellisen laman jälkeen niin Suomi on muuttunut. Me ei enää olla se hyvinvointivaltio Suomi, vaan me ollaan muutettu kohti tämmöistä globalisaatio Suomea, jossa köyhyys on yleistynyt, pitkäaikainen toimeentulotuen saaminen on yleistynyt, missä julkiset palvelut on jatkuvassa rahapulassa. Ja meillä on erilaista hyvää pyrkimystä kehittää asioita, mutta meillä on kuitenkin suhteessa tarpeisiin niin paljon vähemmän resursseja kuin aikaisemmin. Ja sitten toisaalta meillä tämmöinen keskiluokka on kovassa puristuksessa. Toisaalta niin kuin kamppaillaan siitä, että ei jäädä köyhyyteen, juututa köyhyyteen. Ja toisaalta sitten meillä on osa yhteiskunnasta, joka on ottamassa tämmöistä valtavaa irtiottoa sitten muista. Ja lastensuojelu on osa tätä kokonaisuutta. Ja lastensuojelussa tapahtuneet muutokset heijastaa tätä laajempaa yhteiskunnallista kehitystä. Ja
on myös syytä huomata, että lastensuojelu on viranomaistoimintaa, ja se, mitä viranomaistoiminnassa tapahtuu sen sääntelyssä ja käytännöissä, niin se vaikuttaa myös näihin lukuihin. Ja tämä on tavallaan meillä aina vähän niin kuin hämäävää, koska silloin, kun me katsotaan esimerkiksi lasten huostaanottoja, niin toisaalta me voidaan tulkita, että se kertoo siitä, että kuinka huonosti lapsilla menee, mutta toisaalta me voidaan nähdä se, että se kertoo siitä, että miten hyvin tai miten ylipäätään palvelujärjestelmä toimii. Se on tavallaan kertoo kahdesta asiasta yhtä aikaa, ja sitten me ei ihan tarkkaan tiedetä sitä, että kummasta se kertoo paremmin, kummasta enemmän ja kummasta vähemmän. Koska meillä ei oikeastaan mitään, voidaan niin kuin ottaa jotain muita tietoja sitten vaikka toimeentulotuen saamista ja tämmöistä, mutta oikeastaan niin kuin sellaista niin suoraa ja vahvaa tietoa perheiden pahoinvoinnista ei ole mistään muualta saatavissa kuin lastensuojelusta. Ja lastensuojelusta se saadaan sitä kautta, että tehdään viranomaistoimintaa. Ja minusta on aika kiinnostavaa katsoa tätä lastensuojeluslakia, koska siinä hän näkee myös tämän kaksijakoisuuden. Että ykköspykälän kohdalla niin nimenomaan pieniä lapsia sijoitetaan, ja sitten taas tämän kakkoskohdan kohdalla niin sitten murrosikäisiä. Ja onko niin, että meillä on tämä kaksijakoisuus, mikä meillä näkyy näissä sijoituksissa, niin johtuuko se osittain tästä lastensuojelulaista? Tämä on vain kysymys, minulla ei ole tähän mitään vastausta. Toinen, mikä on kiinnostava asia, on myös se, mistä on jo puhunut, on tämä globalisaatioon liittyvät jutut. Se, että on vaikeuksia vähän koulutetuilla ihmisillä, joilla on jonkinlaisia keskittymisvaikeuksia, sosiaalisia vaikeuksia, päästä koulutukseen ja saada työpaikka, kiinnittyä tähän yhteiskuntaan. Tämä on yhteiskunta, jossa edelleen on kunniallista elää tekemällä työtä. Työ on parasta sosiaaliturvaa, niin kuin kaikki poliitikot sanoo, ja jos ei ole työtä, niin silloin ei ole kunnon sosiaaliturvaa, ja silloin ei ole kunniallista asemaa yhteiskunnassa. Ja tuntuu, että se, tämä työkysymys ja sen kunniallisen paikan saaminen yhteiskunnassa on hyvin vahvasti taustalla, ainakin nyt sitten näistä pienten lasten sijoituksissa. Sosiaalityöstä jo puhuin, miten se on mahdollisesti siinä tapahtuneet muutokset vaikuttanut. Sitten tämä perhekysymys on todella kiinnostava, ja tämä uusi perheasia tuli vahvasti esille. Myös yksi, mikä minusta oli todella kiinnostava, oli tämä Helsingin rekisteriaineistoon perustuva ikäjaottelu, missä me nähtiin, että tämmöinen niin kuin nuorena äideksi tuleminen on se tai ainakin näytti siltä, että ne, jotka ovat lastensuojeluasiakkaita, niin ne äidit on selvästi nuorempia kuin muu väestö. Onko siinä tapahtunut muutoksia, tai onko yhteiskunta sellainen, että meillä on nykyään entistä vaikeampi olla nuori äiti? Ja se osittain sit synnyttää tarpeen lastensuojelulle. No sitten, miten lastensuojelu onnistuu? Tästä en puhu paljon. Tästä on tehty tutkimuksia, niin kuin Tarja kertoi, ja tässä on yksi tutkimus, jossa Tarja on ollut mukana, minkä julkaistiin Yhteiskuntapolitiikka-lehdessä. Se perustuu tähän 87 syntyneiden seurantatutkimukseen. Ja siinä tietysti nähdään se, että monella tavalla tämän lastensuojelun tai sijoituksen jälkeen tilanne on erilaisten pahoinvointiindikaattoreiden perusteella heikompi niillä, jotka on ollut sijoitettuina. Ja totta kai on aivan selvää, että ei me voida mitenkään tehdä tutkimusta, missä me arvotaan sijoitettuja arvonnan mukaan sijoitetaan lapsia. Ei me voida tietää, mitä olisi tapahtunut, jos sitä sijoitusta ei olisi tapahtunut. Mutta kysymyksen voi asettaa niin, että silloin kun lapsi sijoitetaan, niin silloin yhteiskunta ottaa ison vastuun sen lapsen kasvatuksesta. Näin ne tapahtuu lastensuojelulain nojalla. Ja silloin tavallaan yhteiskunnalla on vastuu seurata ja arvioida sitä, että miten nämä lapset pärjää myöhemmin. Ja se, mitä meillä on tällä hetkellä saatavissa, niin on sitten tämmöisiä numeroita, mutta esimerkiksi Tanskassa on tehty niin, että siellä tehdään kyselytutkimuksia, joissa kysytään sijoitettuina olevilta lapsilta ja nuorilta, että miten he voi
ja mitä he odottaa elämältään, mitä he toivoo. Ja tätä verrataan sitten muuhun väestöön. Ja mun mielestä tämän tyyppinen tutkimus olisi todella hyvä osa ihan säännöllistä seurantaa ja lastensuojelutyön kehittämistä. Ja voisi hyvin kuvitella, että THL olisi semmoinen paikka, joka voisi tämmöistä tutkimusta viedä Suomessa eteenpäin. No sitten tämä iso kysymys näistä sijoitusten vähentämisestä. Siitä on olemassa vahvaa tutkimustietoa, ja itselläkin on yksi tutkimus juuri valmistumassa, jossa on katsottu varhaiskasvatusten vaikutusta erityisesti sellaisessa perheessä, missä äidillä on vähän koulutusta ja jossa äiti on saanut toimeentulotukea. Näyttää siltä, että varhaiskasvatus parantaa koulutuloksia tai on yhteydessä parempiin koulutuloksiin verrattuna siihen, että lapsi on kotona. Ja nämä, niin kuin uskoakseni kaikki salissa olevat ovat samaa mieltä siitä, että nämä rajaukset varhaiskasvatukseen on vaarallisia tässä suhteessa. No toinen kysymys on sitten tämä työkysymys, sopivasti töitä ja työtilaisuuksia. Tuo sana sopivasti on sen takia, että minusta on ihan perusteltua olettaa, että näissä 16-17-vuotiailla, ehkä vähän nuoremmillakin, saattaa olla taustalla se, että vanhemmat on oikeasti töissä, mutta se työ on sitten jotenkin niin rasittavaa ja stressaavaa ja vaativaa, että vanhemmuus jää taka-alalle ja silloin nämä nuoret alkaa oireilla. Sen takia on hyvä, että olisi sopivasti töitä, ei liian vähän, mutta ei myöskään sitten liikaa. Ilmainen koulutus ja terveydenhuolto on todella tärkeitä asioita. Ja sitten pari viimeistä pointtia, jotka liittyy tähän sote-uudistukseen, eli että meillä olisi todella riittävän hyvät varhaisen matalamman kynnyksen korjaavat palvelut, josta kuultiin tässä Marina Erholan esityksen lopuksi tämmöinen todella puhutteleva ja kaunis vertauskuva, että hienotunteisesti asetellaan oikean korkuisia tuoleja. Minusta se kuvaa hyvin sitä, mitä tarkoitan tuolla toiseksi viimeisellä palkilla. Ja sitten tietysti tarvitaan myös erityistason palveluita ja lastensuojelun ja nuorisopsykiatrian tai ehkä lastenpsykiatriankin yhteistyö on se, johon toivon parannusta tässä sote-uudistuksessa. Mutta kaiken kaikkiaan voi sanoa, että tämä on erittäin hyvä tämä teidän hanke ja tässä on saatu lisää tietoa, mutta kyllä me tarvitaan sitä tietoa paljon enemmän. Esimerkiksi se, mistä meillä on ihan liian vähän tietoa, on se, että kuinka pitkiä nämä jaksot on ja miten ne ajoittuu. Että olisi todella hienoa tehdä tämmöistä nykyään muodissa olevaa sekvenssianalyysiä näistä lastensuojelun asiakkaiden sijoitusjaksoista ja katsoa, millä tavalla ne toteutuu. Ja ylipäätään tämän rekisteritiedon saatavuus ja käyttäminen, niin toivon, että se paranee. Ja toivottavasti nyt se ainakin tässä sote-uudistuksessa, niin me päästään paremmin myös sitten tämän avohuollon tukipalveluiden jäljille. Et siitähän Tarja, sä julkaisit muutamia, siitä on jo useita vuosia, kun sä julkaisit sen raportin, missä tuotiin esille nämä puutteet. Ja nyt tässä samassa seminaarissa nämä puutteet tuodaan uudelleen esiin ja tuntuu, että ollaan nyt kuitenkin otettu se pieni askel eteenpäin, että sä olit Salla saanut sen aineiston, jossa oli sitten nämä helsinkiläisten avohuollon tukitoimien tai lastensuojelun avohuollon asiakkaiden tiedot. Mutta näillä sanoilla niin toivotan hyvää jatkoa tälle teidän hankkeelle. Kiitos.